Metsän Rentiltä morjesta! Tänään tutustutaan uuteen 321 F-sarjan pyöräkuormaajaan, mikä on saanut kivoja uudistuksia. Tämä kyseinen yksilö on XR-malli, eli tarkoittaa sitä, että siinä on pitkät aisat. Tähän koneeseen on asiakkaan toiveesta tullut Volvo BM yhteensopiva pikakiinnike Pomelta. Lisähydrauliikka puolelta löytyy 2 lisähydrauliikkaa, mitkä on toteutettu 6/2 venttiilillä. Siitä löytyy hydrauliikan tippaliinia sekä sitten aura sekä harja sähköpistoke. Ja konepeiton alla hyrrää FPT-moottori. FPT-moottoreita löytyy muun muassa Ivecon kuorma-autoista ja Case ja New Hollandin traktoreista. Näkyvyys ohjaamosta on joka suuntaan hyvä. Täällä on hyvin ikkunapinta-alaa joka suuntaan. Näkee todella hyvin päästä taaksepäin. Ratin kallistuksen säätö löytyy täältä. Painaa jalalla siitä. Ja ratti saadaan liikkumaan sitten näin päin. Etäisyyden säätö toimii niin, että avataan tää mutteri tästä päältä ja sitten asetetaan siihen asentoon mihin halutaan ja takaisin kiinni, niin se on siinä. Ohjaamosta löytyy nyt uusi näyttö, mistä näkee kaikki koneen toiminnot. Sieltä löytyy radio, USB-pistoke esimerkiksi kännykän lataukseen, siihen voi pistää kännykän. Koneesta löytyy ilmastointi. Ohjaamosta löytyy säilytyslokeroita hyvin, eli siellä oli paikka kännykälle. Sieltä löytyy 1 lokero ja sitten takaa löytyy noista kulmista tommoset lokerikot ja sitten täällä on vielä laatikko mihin saa myöskin tavaraa. Koneen hallinta tapahtuu joystickilla, eli täällä on suunnanvaihtokatkaisija eteen, taakse. Sitten on lisähydrauliikan käyttö propo rullalla tästä. Sitten tästä saadaan vaihdettua 3. ja 4. lisähydrauliikan välillä, että kumpaa halutaan käyttää. Ja sitten löytyy ajonopeuden vaihto. Katkaisija löytyy tosta. Saadaan kilpikonna ja Niiksen välillä vaihdettua ajonopeutta. Sitten täältä kahvan kyljestä löytyy aurasähköjen käyttönapit. Eli painamalla yhtä nappulaa ja käyttämällä rullaa toimii sitten mikäkin auran toiminto, mikä on sitten määritetty näille napeille. Täältä joystickin etupuolelta löytyy vielä 3 nappulaa. Ylin niistä on tasauspyörästön lukko, eli siitä saadaan kytkettyä lukko päälle, kun painetaan pohjassa, ja kun irrotetaan, niin lukko lähtee sitten pois päältä. Uutena ominaisuutena on tullut myöskin vakionopeuden säädin, johonka sitten löytyy nopeuden säätönappulat tosta alhaalta, eli 2 alinta toimii sitten niiden nopeussäätönappeina. Isoin päivitys on tapahtunut 221 ja 321 F-koneiden kohdalla voimansiirtolinjassa, eli nyt on uusi nopea voimansiirtolinjasto, eli kone kulkee nyt 40 kilometriä tunnissa. Ykkösnopeusalueella koneen maksiminopeus on 20 kilsaa tunnissa ja sitten tuolla kakkosella niin päästään 40 kilometriä tunnissa. Ohjaamossa uutta on myöskin tämä toimintojen käyttöpaneeli, eli sieltä löytyy majakan käyttöpainike, valojen käyttöpainikkeet, sitten löytyy kauhan kallistuksen automaattinen palautus, aisaston noston automaattinen irrotus ja sitten laskun automaattinen irrotus. Sitten sieltä löytyy kelluntatoiminto, moottorin ekomoodi, ryömintätila, vakionopeuden säätimen aktivointipainike on siinä. Sitten täältä löytyy kauhan kallistukselle
3 eri nopeusvaihtoehtoa, mitkä saadaan valittua tosta. Ja samaten sitten nostolle ja laskulle löytyy omat nopeusvalinnat sitten tosta napista. Pikakiinnikkeen irrotus- ja kiinnitysnappula, hydrauliikan irtikytkentä. Sitten täältä löytyy aisaston jousto ja lisähydrauliikan pitotoiminto. Tässä koneessa on sitten vielä tehtaalta tullut sähköistys tonne aisastolle ja siellä on oma pistokkeensa sitten, mitä voidaan myöskin käyttää, jos tarvitaan lisää sähköä johonkin, ja niille löytyy sitten painikkeet täältä. Uusi ominaisuus on myöskin sähköinen käsijarru, eli siltä löytyy nyt sitten painike tuolta. Aikaisemmin oli ihan käsikäyttöisellä kahvalla, mutta nyt se on sitten muutettu sähköiseksi. Sieltä löytyy sitten 2 sähkökatkaisijaa vielä, jos halutaan käyttää esimerkiksi harjassa kastelua taikka aurassa sitten lisävaloja, niin niille löytyy sitten käyttökatkaisijat tosta. Uutena ominaisuutena koneesta löytyy myöskin ekomoodi, mikä saadaan aktivoitua täältä painikkeella. Silloin kun toi ekomoodi on aktivoituna, niin moottorin kierrosluku on rajoitettu 1790 kierrokseen minuutissa. Ja ilman ekomoodia sieltä sitten irtoo 2500 kierrosta minuutissa. Koneesta löytyy ryömintätila, eli täältä painike, missä on etanan kuva. Siitä aktivoidaan ryömintätila päälle. Vaihteen tarvii olla vapaa-asennossa ja sitten tää kierroslukusäädin tarvii olla minimiasennossa. Elikkä nytten, jos me pistetään tosta suunta eteenpäin, niin painetaan ajopolinta, ei tapahdu mitään, mutta sitten täältä lähdetään pikkuhiljaa säätään kierroksia korkeammalle, niin kone lähtee sitten liikkumaan. Elikkä jos tarvitaan tietynlainen virtaus jollekin työvälineelle, esimerkiksi harjalle, niin täältä saadaan säädettyä kierrosnopeutta ja sitten ajopolkimella säädetään sitten kulkunopeutta. Sitten uusi ominaisuus myöskin, mikä on tullut, niin on tää vakionopeuden säädin, mikä saadaan täältä aktivoitua. Ja sitä saadaan käytettyä sitten yhdessä myöskin ton ryömintätilan kanssa. Elikkä nyt kun lähdetään ajamaan koneella, pistetään suunta tosta valiten ja sitten täältä nämä painikkeet täällä etupuolella, niin sieltä painetaan, niin nyt ei tarvitse painaa sitten kaasua ollenkaan. Ja sieltä sitten vaan nappia painamalla saadaan lisättyä nopeutta. Ja tuolta lyödään sitten vähän kierroksia lisää. Ja sitten samaten alinta nappulaa painamalla, niin saadaan sitten sitä ajonopeutta tiputettua. Lisähydrauliikan pitotoiminnon aktivointi tapahtuu sillä tavalla, että painetaan täältä nappulaa. Siellä alkaa valo vilkkuun. Näytössä alkaa symboli vilkkuun. Sitten valitaan proporullan suunta, pidetään pohjassa, helpataan, niin sinne tulee tommonen ympyrä tuohon 3 ympärille, jolloin sitten pitotoiminto on aktiivinen. Ja hydrauliikka lähtee pois päältä, kun käytetään proporullaa sitten toiseen suuntaan. Ja taas kun pidetään uudestaan, niin saadaan pitotoiminto sieltä päälle. Aisaston mukavuusjousto aktivoidaan täältä. Ruutuun tulee myöskin symboli, kun se on aktiivisen. Aisaston kellunta aktivoidaan täältä nappia painamalla. Syttyy valo. Sinne syttyy symboli tonne näyttötauluun. Sen jälkeen työväline on hyvä olla maassa. Tökätään eteenpäin kahvaa ja sitten kelluntatoiminto on käytössä. Kelluntatoiminto kun otetaan pois päältä,
painetaan nappulaa, se painettaa taas vähän aisoja alaspäin ja sen jälkeen on taas aisosto käytössä. Jos koneella lähdetään esimerkiksi harjaamaan, aktivoidaan täältä lisähydrauliikan pitotoiminto, valitaan sieltä suunta, pidetään pohjassa niin, että se aktivoituu ja sen jälkeen säädetään täältä moottorin kierrokset siihen, mihin halutaan sitten harja pyörimään ja sen jälkeen sitten säädetään ajonopeus tuolta polkimella haluttuun nopeuteen ja sitten kahvan etupuolelta ylimmäistä nappulaa kuuluu piipääni, niin silloin on vakionopeus säädetty. Ja jarrua painamalla niin kuin henkilöautossa lähtee vakionopeus pois käytöstä. Vaihteiston nopeuden valinta tehdään sillä tavalla, eli painetaan jarru pohjaan, vaihde pitää olla vapaalla, sinne syttyy katkaisijan symboli, mikä on valittavissa, eli nyt kun on 1 päällä valittuna, niin sinne syttyy 2 valo, painetaan siitä. Kun se on aktivoitunut, sinne syttyy 2 tonne näyttöön. Ja edelleenkin kun jarru on pohjassa, niin nyt 1 palaa valo, eli silloin saadaan sieltä valittua 1 päälle. Ja ryömintätoimintoa ei saa aktivoitua, mikäli on kakkosvaihde silmässä. Eli nyt jos painetaan täältä ryöminnän nappulaa, sieltä tulee ääni ja näyttää 1 tauluun. Eikä aktivoidu. Eli jarru pohjaan, vaihdetaan 1 päälle. 1 on päällä, kun tuolla palaa 2 ja taulussa 1. Ja nyt saadaan ryömintätila aktivoitua. Ja vakionopeuden säädintä pystytään käyttämään joko yhdessä ryömintätoiminnon kanssa taikka sitten ihan normaali ajossa, eli siihen nopeuteen mihin halutaan aktivoida, niin painetaan täältä vaan sitten edestä nappulaa.